Mitenkä ylös tämä nousee? Sehän nousee korkealle. Mihinkäs mitä sitten mennä? Tuonnekko? Luultavasti. Hoplaa. Ei kai. No. Mä tajan arvata mitä tässä tulee tapahtumaan. No kyllä vaan. Hoplaa ja hyppää, no älä hyppää. Raakapeli. Tolle vaan pilkotaan. Ja tuonne pitäis päästä. Entäs näin? Mä en tiedä mitä mä teen. Ui, kun tipuin melkein päälle. Onks tuolla sirppinen takana? No ei sitä päässy hyppäämään. Ahaa, siellä ei ole mitään. Asia selvä. Paitsi jos sen tekee, että... Ei hitto, se ei onnistunut. Pitääkö se sittenkin tehdä toisinpäin? No ei kyllä pidä. Hop! No ei, se peläs. Näin mistä ei toisinpäin tehdä. Se mitä mä tässä nyt haen takaa olisi sellaista, että menen nopeammin. No, ei onnistunut. Raakaa tehdä tolleen vaan itsemurha. Mutta kun ei onnistunut, niin ei onnistunut. Nyt se ehkä onnistuu. Noni. Ja hoplaa, hyppää, yes! Hyi, ei enää ikinä tommosta. Tyhmä kohta. Nyt tää menee kyllä hyvin, on kohtuu helppoja. Mikä tuo oli? Mitäs täällä? En tiedä pitäisikö mun mennä tänne, mutta... Täällä ei näy. Ette varmaan nyt näe mitään muuta kuin tuo silmät, mutta... Kun mä en itekään näe mitään. Siellä ei tainnut ehkä olla mitään, joten emme mene sinne. Nää varmaan katkee nää tikkaat. Sen verran heikon näköiset. No ei katkenutkaan, no hyvä niin. Hoplaa. Mikäs tuo on? Pärpänen! Oletko sinä kiltti pärpänen vai et? Hop. Tuonne kai pitää päästä. Hyvä ystävämme herra Pärpänen, mitä sinulle kuuluu? Kuuluuko sinulle hyvää? Ja ole, onko herra Pärpänen kiltti Pärpänen? Niin, hyvä koira, tule tänne. Tule, tule. Tule pikku neekeripojan luo. Älä mene pois. Tuu tänne. Tule, tule. Hyvä koira. Saat luun kohta. Hyvä koira. Älä mene, älä mene.
Niin, tule. Tule. Tänne varovasti. Mä voin silittää sua. Ja... Jöhä. No se feilas. Koitas uudestaan. Mikäs me annettais tuolla nimeks? Se ei oo rekku, kun se ei hauku. Olkoon sen musti on aika arkinen nimi. Oho, ei mene ihan näin kovaa. Tää varo äkkinäisiä liikkeitä. Kesytän ton. No perhana! Olkoon toi mun lemmikki kärpänen Kaapo. En mä tiedä. Joo. Se on mun hyvä ystäväni. Älä säikä. Kaapo on vähän herkkä. No. Miksi sä pelkäät mua? No onhan se vähän epäilyttävää, kun tommonen pieni valkosilmäinen neekeripoika hyökkää tolleen. No niin, tulepas tänne, niin me pidetään keskenään hauskaa. Kyllähän se vähän kuumottavaa on, mutta ei sitä nyt noin paljon tarvi pelätä. Mitähän se tekee tuossa maassa? Haistelee omia koipiaan varmaan. En mä tiedä. Ai jep. Päästä irti! Oi sori! Ei ollut tarkoitus. Heippa Kaapo, tämä jäi nyt siitä muistoksi. Levätköön rauhassa, tai herra lemmikki kärpänen Kaapon jalka. Mutta nyt ollaan tehtävä. Minun on mentävä eteenpäin ja minun on pakko edetä tässä pelissä ja saada video valmiiksi. Joo, mutta nyt eteenpäin taas. Mikähän tuo? Joku tommonen telotus liukuhihna. Mitä kuulostaa ihan amnesialle? Ihan tommonen, niinku siinä tyrmissä on se morso, niin tommosta ketjujen kilinää. Joo. Niin! Tuli muuten mieleen. Hyvin kuvinnottava ääni. Tuossa pääsiäisenä on lanit täällä meillä. Tai on meillä ja meillä tuolla meidän kaupungissa. Ja tämä olisi vähän jo tämmönen etukäteisilmoitus. Et ei ole vielä tehty tarkempaa sorry, ilmoitusta. Mutta silloin kukin meistä pitää striimiä. Joten ja me striimataan kaiken maailman erilaisia kivoja pelejä. Luultavasti ehkä tulee 24H-striimi. Mutta sen näkee sitten. Ilmoittelemme asiasta tarkempana. Mutta nyt, mikähän härpäten tämä on? Tarvitaanko me sitä? En tiedä. Mitä on täällä? Samanlainen härpätin. Se on kiinni jossain. Tommosessa ketjussa. Ja tuolla on tommonen tämmönen juttu. Vai pitäis mun tänne ylös, voiks mä tehdä pantsahyppy? En voi. Eiku voinpas.
No enpäs voikaan. Mikähän tuo on? Pitääks mun painaa siihen? Oi voi. Tulis tää hälytys. What? Sieltä tippuu rengas. No nyt mä oon aika varma, että mun ei tarvi sentään itse tonne mennä. Wait a second. Hyppähän nyt alas siitä. Vois... joo. Mulla on arvelus, että... Tai idea, että miten tää ehkä pitää vetää. Painosanalla ehkä, en tosiaan tiedä. Painetaan sitten tän nappia. Tästä mä kyytiin. Op. Paitsi nyt se kusi. Eiku tämä pitää olla lähempänä. Mikä hitto se oli? Noniin. Näin tää ehkä. Mä en tosiaan tiedä mihin tätä rengasta tarvitaan. Luultavasti sitä ehkä tarvitaan. Ja nyt mä kusin sen taas. Menehän nyt siitä. Pitääkö mulla tuolla puolella? Painan nappulaa. Ei! Faa! No ehkä me saadaan tää vielä pelastaa. Tai sitten ei. No voihan hitto. Se pitää olla hirveen nopea. Niin, nyt tää ehkä menee. Liiku. Yes! Heippa! Meni sinne ja katsotaas mitä se tekee. Tai mitä sillä voi tehdä. Vai oliko toi ihan turhaa? Ai niin, tossa on joku seinä. Hoplaa. Mitäs täällä muuten? Tuossa on joku vippu ja tämmönen hito iso hammasratas. Tuonne. Siellähän tuo renkula on. Mihinkä sinua tarvitsemme? Tuonneko? Se on vaan tämän. Pidähän rengas sitä paikalla. No älä pidä. Tule takaisin. Ai jes, sehän tuli. Ai tässähän, tätä voi liikuttaa. Ebin, voiko tota toistakin? Näin siihen ei voi edes tarttua. Joo. Ai kattis. Ehkä. Tää on näitä ikuisia ehkiä. Ehkiä? Onks se sana? Oi saatana! Tuo teki varmaan kipeet. No hyvä, mua ei sentään tätä tarvinnut tehdä alusta. Ei tarvinnut... No hitto kun äänikä hei. Ei tarvinnut tehdä tota alusta onneksi. En olisi halunnut nimittäin. Työntekijämme. Osaan puhua.
työntäkäämme tuo tuonne ja nyt sitten kokeillaan uudestaan. Tämän kun olemme saaneet, että olemme päässeet. No nyt mä kusisin. Sitten kun olemme tämän saaneet, niin voisimme ehkä alkaa lopettelemaan tätä episodia. Pitää odottaa, että se rengas tulee tuohon takaisin. Näin. Nyt haemme tämän. Ja menemme tänne. Hoplaa. Mitäs tästä tapahtuu? Se käynnistää tuon hammasrattön. Joo, tonne varmaan pitää. Musta vähän tuntuu, että näitä laatikoita tullaan vielä tarvii. Edellisistä videoista olen huomannut, että näitä laatikoita, ne on erittäin hyödyllisiä. Mä en tiedä mihin tuo laatikko menee, kuoleeko se ja kuolenko mä itekki. Tuossa varmaan, joo se laatikko taitaa kuolla. Tuossa hoppista, tässä pitää varmaan hypätä pois. Huu, toinen laatikko. Nice. Hittolainen sentään. Mennään tänne. Alas, alas, alas. No, jää sitten roikkumaan siihen, niin. Hurray! Laatikko on elossa. Eihän sano, että täältä nyt ei mistään tule silkkeriä. No hyvä, ei tule sentään. Jos sieltä olisi tullut sirkkeli, niin jumalauta. Hopp! Paitsi, en mä pääse. Ei pysty. On niin korkea. Tarvitsemme toisen laatikon, joka löytyykin täältä. Ja tämän me saamme alas, kun työnnämme sen tuonne. Pitää itsekin mennä tänne ja äärimmäistä varovaisuutta noudattaen. Näin. Jaa. Nyt me teemme tälleen. Mennä sinä siihen. Näin, tähän menee juuri niinku pitääkin. Ja äläpäs mene vielä ylös. On nytte. Näin! Menehän nyt sinne. Johan täällä on joku härpäti. Mitäs tässä tapahtuu? Ahaa. Tuo näyttää ikävälle. Siihen ei varmaan kannata hyppää. Sitten tulee takaisin. Siis katsotaas. Joo, tohon kuolee. Joo, no. Vetään tämä vielä, niin sitten tämä osa voisi olla tässä. Tässä pitää olla hiton. Mutta eihän tuohon kerkeä. Ei ehdi tuon kyytiin silleen, miten mä haluaisin. Voiko tästä mennä keikuttamalla yli? Keikkuuko tää tarpeeksi, mutta on tämmönen ketju.
Ei keiku. No, menehän nyt härveli käyntiin. Ei hitto, ei ihan riittänyt. Ei riittänyt, ei. No damn. Pitää nyt luultavasti keikuttaa tätä vähän ja sitten mennä siitä silleen jännästi, you know. No eiköhän tuo riitä. Laitamme härpättimen käyntiin. Hopplaa, paitsi että voi vittu. Koira haukkuu jotain. No, annetaan haukkua. Tätä nyt keikutamme silleen kivasti. On varmaan tosi mukavaa. Oi hittolainen! No se vähän feilas. Mennäs vähän korkeammalle, niin ei tiputa tuohon sähköjuttu. Mikä tuo nyt on? En tiedä. Hop. Ja riittäisköhän tuo? Laite käyntiin. Ei perhana! Nyt se oli niin lähellä. Hammasrattaita lisää. Mitähän se nyt koira haukkuu tuolla pihalla? Ylemmäs siitä. Noin. Vielä vähän. Ja vielä vähän. Oho. Ja vielä vähän. Eiköhän tämä nyt riitä. Kiipiä ylöspäin. Nyt me keikutamme tätä ja hyppäämme tuonne ja laitamme tämän videon purkkiin. Riittäisikö tämä? Riittäähän se! Eikö kuoltu? Joo! Hieno asento. Ollaanko paskaa väännettäs ja... Jees! Tämmösiä pitkästä aikaa helppoja putsleja. Joo, minä olin Scepter ja tämä on pikkuinen neekeri poika herra nimetön. Miksei etusormi? Tämä on sormirasismia. Mutta tämmönen tällä kertaa ja muistakaahan tykätä videosta jos tykkäsitte ja kommentoikaa jos jotain kommentoitavaa on ja palataan astiaan, että son morjesta. Do, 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 do.